Rakas päivä. Minkäslaista autoa saisi olla? Se on normaali. Olisiko sellaista farmaria vai ihan tällaista Tällaista perusautoa. No. Joo, saisiko olla ihan dieselmoottoria vai ihan tällaista peruspensakone? Mä ottaisin dieselin. Siinä on hieno ääni, mutta meillä nyt ei ole dieseliä tällaiselle normaaliin peugeotille, niin taisitteko te bensan? No, mä otan bensan. Joo. Täällähän on tällainen hieno nahkaratti ja kangaspenkki. Vielä me istu sinne sit otas. Mä otan tän. Se hintaluokka olisi sellaista 495 000 euroa, mutta taas sellaiset pyöristet 500 tonnia, niin sillä se lähtee. Onks tää hyvä? Se on paras. No mennäs tonne kassan puolelle. Joo, mennään. Ois tää maksupuoli, että otatteko suoraan käteisellä vai otetaanko osamaksulla? Se olisi 1–5 vuoteen. No, mä ottaisin osamaksulla ja 5 vuotta. Joo, siinä olisi niin 5 vuoden osamaksusopimus, siihen vaan nimi alle. Mikäs loppu tää on? Se on se sopimus. Siihen vaan nimi alle. Tulee meille vähän rahaa. Pitäisikö mun lukea tää ensin? Ei sitä tarvitse, Lue siihen kotona. nimi vaan alle. Lue kotona sellaista. Mutta kun sehän tää jää teille. Niin on. No, tähän nimi. No siihen vaan nimi alle, jos sitä tarvitsee niin erikseen lukia. Joo. Lue kotona sitten vaan. Sehän tänne. On niin jo siellä tänne. Pihki. Mikäs onpas teillä pitkä nimi? Joo. Se on kaunis käsiala. Joo. Tulee mun isän puolelta. Isä oli venäläis, japanilais, saksalais, kiinalainen. Tässä homopoikia, no. Joo. Se on kyllä selvä peli. Se olisi sitten niin, että se olisi se tonni etukäteen näin maksu, niin sillä mennään. Käykö teillä missä? Se visa kyllä käy, että nostetaan sieltä 50 000, niin sitten ei ole enää kuin 600 000 maksettavaa, niin vedetään sinne koneeseen. Joo. Asia selvä. Hei! Siitä puuttuu tonni. Ei ole tonni käteistä vielä ollut. Ei mulla oo ku bussikorttia ja 5 euroa. No erää nyt sillä oli tehtävä, että jää nyt se auto sinne pihaan ja te maksatte kerran kuussa sitten niin, että tulee 5 vuodessa se 600 000 tuloa maksettua, niin sitten saa sen auton hakea ja sitten maksetaan vielä se korko tulee sinne perään, se on sellainen 500 000 lisää. Joo. Otetaan tästä vielä tämä tänne, niin asia selvä. On täällä kolikoota. Hei, otetaanpas tämä koko lompsa tänne, niin näin niin. Maksa sitten kun saat niin. Joo. Saan turvallisia kävelymatkoja. Missä te asutte? Mä asun tuolla Parkkanossa. Eihän sinne ole kuin 500 kilometriä, niin ei sinne pitkä matka. Voi Ei. mennä kävellen aivan hyvin. Mäkin voin tulla vaikka mukaan, jos ei muuta. Joo. Siitä niin. Tilataan taksi. Onko sulla rahaa?
Jaakko, tulla tänne. Kato tälle puolelle. Maksattaisiko... Otatteko suoraan käteisellä tähän käteen näin va... Kuinka sitä No niin, heti tuli. Niin. Kuinka sitä... Niin. Kuinka sitä maksupuoletta... Kuinka sitä maksupuoletta... Ei sinne pitkä matka, voi mennä kävellen aivan. Niin voin tulla vaikka mukahan, jos ei muuta. Joo. Siitä niin. Tilataan taksi, onko sulla rahaa? Taksi, niin ei tarvitse kotia kävellä, niin onko sulla rahaa?